Hei vaan kaikille. Me ollaan siis Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymästä ja Päijät-Hämeen keskussairaalan päivystyksestä akuutti 24. Tämä on meidän apulaisosastohoitaja 1.3. Tuula Valtonen ja tässä on mun luennoitsija toverini Risto-Matti Kuosa, meidän psykiatrinen sairaanhoitaja. Mistä tämä vaihtaa sitten nämä? Tässä on vähän kuvaa tästä meidän kuntayhtymästä, että näette vähän minkälainen tämä meidän potti on, missä me toimitaan. Eli meillä on yli 200 000 asukasta, jotka käyttää meidän yhteispäivystyksen palveluja ainakin virka-ajan ulkopuolella. Ja tämä akuutti 24 on tällainen, että esimerkiksi vuonna 2016 meillä oli yli 90 000 käyntiä. Meillä on noin 150 lääkäriä. Hoitohenkilökuntaa meillä on tuollainen 80 hoitajaa siellä päivystyksessä. Ja lisäksi meillä on sitten tämä psykiatrinen sairaanhoitaja käytettävissä ihan 24/7. Ja sitä vastaanottoa ollaan nyt vielä laajentamassakin sitten. Et tässä on nyt vähän tällaista pohjaa sille, että kun aina puhutaan, että päivystyksessä on niin kiire, että siellä ei kerkeä tällaisiin asioihin puuttua, niin vähän tässä on sellainen pohja, miksi me tehtiin tämä tälleen, niin kuin me tehtiin tämä meidän puheeksiottokäytäntö. Tämä lähti ihan oikeasti meidän henkilökunnasta, rupesi miettimään tai puhumaan siinä, että on ihan hirveän vaikea ottaa niin kuin potilaan kanssa puheeksi, miten hän käyttää alkoholia, lukuun ottamatta sellaista, joka on ihan hirveän päihtynyt tai käy meillä paljon. Mutta se koettiin hirveän tärkeäksi, koska on paljon sellaisia ihmisiä, jotka käy töissä, eikä niistä näy päälle päin se, että niillä on niin kuin paljon sitä alkoholin käyttöä, että alkoivat olla sellaisella riskirajoilla. Ja siitä sitten haluttiin tehdä osa päivystystyötä. Sitten meille perustettiin sellainen projekti. Siinä oli projektiryhmä, jossa oli tässä päivystysalueelta jäseniä. Ja johtoryhmään vietiin sitten tämä meidän toimintamalli, kun saatiin se jonkunnäköiseen pakettiin. Ja johtoryhmä hyväksyi sen ja sitten se lähdettiin sitten siltä pohjalta viemään sitten asiaa eteenpäin. Tässä on vähän siitä, miten me sitten määriteltiin se, että miten me se puheeksiotto otetaan. Risto-Matti kertoo tästä vähän tarkemmin. Tässä on vaan tämmöinen prosessin kuvaus sitten tästä. Siinäkin on vähän nyt sitä aikataulua, hypitään näiden yli. Ja tässä on nyt vähän tästä käytännöstä, sit, miten me siellä meillä sitten toimitaan. Joo, kuuluuko? Joo, nyt kuuluu. Joo, eli mitenkä tämä prosessi toimii tuolla meillä päivystyksessä akuutti 24 on sillä tavalla, että siellä triasehoitaja, joka siellä tekee hoidon tarpeen, kiireellisyyden arvion heti siinä etulinjassa, heti kun ilmoittaudutaan tuonne päivystykseen, niin hän siellä sitten jakaa käveleville potilaille tämmöisen esitietokaavakkeen, missä kysytään perussairauksista ja lääkityksistä ja muista tämmöisistä yleistä kysymyksistä, niin kysytään kysymyksiä ja niin tämän kaavakkeen toisella puolella on sitten tämä Audit C. Ja tämä sitten Audit C annetaan kaikille yli 16-vuotiaille potilaille ja nämä sitten potilaat kirjaavat sitten siinä odottaessa, täyttävät tämän esitietokaavakkeen vaihtelevalla todennäköisyydellä ja sen jälkeen sitten kun siellä eri prosesseissa otetaan sitten nämä potilaat vastaan, niin sitten siellä katsotaan, että kuinka paljon he ovat täyttäneet näitä pisteitä ja tämän jälkeen sitten nämä pisteet kirjataan sitten potilastietojärjestelmään ja näin tämä sitten tallentuu tämä data sitten suoraan potilastietoihin ja se on sieltä sitten myös tilastoitavissa. Eli tässä on lyhykäisyydessään tämä, miten tämä prosessi toimii. No mitä jos siellä sitten täyttyy nämä riskipisteet, niin meillä on siihen kehitetty tämmöinen paketti. Eli meillä on tämmöinen päihdevihkonen, joka me sitten annetaan tälle potilaalle ja otetaan tätä kautta tämä
tämä aihe tämän potilaan kanssa puheeksi. Mulla on tässä mukana näitä päihdepaketteja, tai tämä vihkonen mikä on, niin eli näitä muutamia nyt tähän tulostettu mukaan, niin tämmöinen löytyy. Eli tämä on se työkalu, millä me otetaan se päihteiden käyttö siinä päivystystilanteessa puheeksi. Eli meillä on pisteet, jotka on siellä kirjattuna, ja tulee myös potilaskirjoihin kirjattua nämä pisteet, ja sitten tämän kautta lähdetään sitten potilaan kanssa sitten, tai niin kuin pureudutaan tähän näin. Eli ei tarkoita mitään sellaista pitkäaikaista keskustelua, vaan voidaan suoraan sanoa, että oletko esimerkiksi miettinyt tätä sinun päihteiden käyttöä, että nämä riskipisteet täyttyy sulla tässä näin, että niin tässä olisi tämä päihdepaketti, tämmöinen vihkonen, että niin sieltä löytyy tämä kokonainen audit-kysely, että olisi syytä täyttää tämä ihan koko tämä, niin kuin tämä täysin muotoinen audit-testi sitten. Ja jos on sitten tarvetta, ja jos herää tällä potilaalla vielä halukkuutta niin kuin enemmänkin puhua aiheesta tai niin kuin hoitoon ohjauksesta tai asiaan liittyen, niin nämä potilaat sitten voidaan ohjata psykiatrille sairaanhoitajalle. Meillä ei päivystyksessä ole päihdehoitaja erikseen, vaan sitten psykiatrinen sairaanhoitaja myös hoitaa tätä aluetta, niin me voidaan sitten tarpeen mukaan myös ohjata sitten jatkohoitoa ja ohjata sitten eteenpäin siitä. Ja myös tätä auditsietä sitten täytetään myös tuolla päivystysosastolla ja tehostetulla valvontaosastolla sitten myös, että jos siinä päivystystilanteessa potilas esimerkiksi ei ole siinä kunnossa, että sitä olisi siinä järkevä täyttää tai että se jää siinä jostain syystä täyttämättä tai joku muu, niin voidaan myös sitten siellä ottaa tämä puheeksi. No tässä on vielä tästä kaavakkeesta nämä tiedot, eli tämä vasemman puolen on se etusivu, ja sitten siellä toisella puolella lukee tämä Audit C-kysely on sitten siellä. No tässä on sitten joitain tilastoja sitten siitä, että minkälaista dataa sieltä nyt on saatu sitten esimerkiksi tuossa 2016 vuonna tuossa päivystyksessä näitä tehtiin. Toi 569 kappaletta ja sitten 2017 jo selkeästi enemmän 1240 ja päivystysastolla vähän vääsempää, mutta tämä nyt varmaan semmoinen kokemus ja tuntuma, mikä tässä on, niin nämä on sitten vaan niitä kirjattuja tapauksia, mitä sitten on niihin potilaskirjoihin niin kuin tallennettu, mutta sitten varmasti paljon tulee niitä, että tulee käytyä tämä keskustelu ja tämä niin kuin puheeksi ottaminen ja täyttäminen, mutta sitä ei ole sitten kirjattu sitten ylös sinne. Eli tästähän näkyy, että minkä verran kun niitä on täytetty, jos ajatellaan, että meillä on yli 90 000 käyntiä esimerkiksi vuonna 2016, niistä lapsia eli alle 16-vuotiaita on joku 10 000, niin eihän näitä ole ihan hirveästi niin kuin täytetty tai kirjattu, todennäköisemmin ei kirjattu. Siis tämä poimii sieltä potilastietojärjestelmästä niin kuin nämä tilastot, ja sitten siellä on myös sellainen kohta sille, että on annettu se ohjauspaketti tai ei ole annettu ohjauspakettia. Ja siellä on 30 sellaista, jotka on saanut sen paketin, ja 50 sellaista, jotka ei ole halunnut niin kuin sitä pakettia. Mutta silloin mietittiin, että jos se esitietokaavakkeella kuitenkin on se Audit C, niin jos sitä ei koskaan mihinkään kirjata, niin se ainakin se potilas itse, kun se täyttää sitä, niin voi herätä siihen, että hei, hyvänen aika, että mullahan meni ihan reilusti yli, että mitäs mä niin kuin nytte. Ja niitä on jaettu sinne potilasauloihin niitä ohjauspaketteja myös, ja niitä tilattiin silloin alun alkaen niin kuin 400, ja ne on nyt kaikki käytetty, että ne jouttiin koneelta tulostamaan. Eli kyllä niitä sitten on otettu myös vaikka sinne potilasjärjestelmään näitä ei ole sitten viety. Joskus kyllä sitten vielä näkee vähän potilaan naamasta, että pisteitä ei ole kuin 3, mutta se ei ole ihan luotettava. Mutta sehän on jokaisen oma asia, että miten sitä asiaa sitten lähtee käsittelemään omassa mielessään. No tietenkin alkuunhan niin tämmöinen kysyminen, jos ei ole tottunut siihen, niin totta kai kaikki alkuun on vaikeaa.
ja tota, niin ei tule niin luonnostaan, mutta tota, niin kyllä sen voi kertoa tälle kokemuksesta, että mitä enemmän sitä tekee, niin sitä helpompaa se on. Että tota, niin mä ainakin itse koen, että jonkun, niin kuin tuossa äsken mainittiin, niin siihen vatsan toimimattomuuteen, niin ainakin tälleen psykiatrisen sairaanhoitajan roolissa, niin mun on semmoista huomattavasti vaikeampi kysyä kuin sitten tota, niin alkoholin käyttö, joka kuuluu, ja siitä kysyminen kuuluu niin siihen perushaastatteluun. Mutta sitten mä oon toisaalta miettinyt sitä, että miksi ei. Niin kysymyksenä taas toisinpäin, että miksi ei kysyisi sitä alkoholin käyttöä. Että tota niin, että jos potilas tulee päivystyksiä ja se on lyönyt vaikka sen pään ja se sitten tikataan siinä ja toivotetaan hyvää matkaa ja sillä on mahdollisesti näitä käyntejä siellä taustalla vaikka useita ja me kuitenkin nähdään se sieltä potilasasiakirjoista, että tämä tuli taas ja sillä on aika paljon tämmöistä, että miksei siihen puututtaisi, että niin kuin, eikö se silloin vähän viesti sitä, että myös sille potilaalle, että vaikka sulla näitä käyntiä tänne päivystykseen tulee ja tälleen, niin tämä on ihan täysin hyväksyttävää. Että me hoitohenkilökuntana täysin hyväksytään tämmöinen elämäntyyli ja niin tämä on ihan ok. Että se on osa tätä suomalaista kulttuuria ja se kuuluu tähän näin, että viikonloppu tulee, niin silloin saattaa tulla päivystykseen käynti sen takia, että tuli päähän pipi. Että niin kuin tämmöisenä niin kuin ajatuksena. Monestihan sitten, kun tämmöisen potilaan kanssa lähtee puhumaan näistä, niin sehän vie se itse, se aihe vie sitten niin kuin siinä, että se hyvin harvoinhan se on semmoista, että tässä on tämmöinen paket, tämmöinen tota, niin vihkonen tutustu tähän näin, vaan kyllä se niin kuin aina herättää sitten muutaman lisäsanan ja muutaman lisäkysymyksen ja jollakin tavalla sitä niin kuin sivutaan sitten siinä. Että tota, niin sitten monesti nyt on erilaisia tapoja kokeillut myös tuossa, että miten ottaa sitten päihteiden käytön puheeksi myös sitten ilman tätä auditseeta. Että joskus on kollegalta oppinut semmoisen, että kysyisi, että mikä sinun suhde on niin kuin alkoholiin tai päihteiden käyttöön. Et siihen ettei voi vastata koskaan, että ei tai kyllä, vaan siinä on aina niin kuin lisäkysymykselle varaa sitten esittää siihen, että mitä on. Kerran muistan yksi vastasi siihen, että hyvä suhde on, että kaiken juon, mitä saan. No miten tätä voisi vielä, semmoista asiaa miettinyt, että miten tätä voisi niin kuin kehittää sitten eteenpäin. Niin monesti tässä on siis päivän aikana sivuttu sitä sähköistä versiota, koska tota, niin kaikkihan tässä menee yhteiskunnassa ja myös terveydenhuollossa enemmän ja enemmän sähköisen niin kuin ohjelmoinnin ja asioinnin piiriin, niin, tota, niin mulla on itsellä ollut semmoinen ajatus ja semmoinen myös visio siitä, että miten vaikka tämmöisen pystyisi teettämään ihan päivystykseen tullessa. Kaikki olette nähneet niitä semmoisia jotain kyselyitä tuolla, missä, että menikö käynti hyvin ja painetaan sitä nappulaa, mikä on siinä. Niin esimerkiksi siihen, kun potilas ilmoittautuu jo siihen päivystykseen ja tulee siihen ja kertoo, että nyt on maha kipeä ja näin, niin mitäs jos siinä samassa kohtaa olisikin semmoinen, että sille potilaalle suoraan tulisi niin kuin nämä kysymykset, nämä kolme kysymystä tulisi siihen eteen ja hän suoraan valitsisi tämmöisillä isoilla näppäimillä siinä, että tota niin, mikä AB, tai siis nämä vastaukset, että mikä on. Ja saman tien tämä tieto tästä tallentuisi hänen potilaskirjoihinsa. Eli sitä ei tarvitsisi kenenkään vielä erikseen olla viemässä eteenpäin sinne, vaan se olisi suoraan siellä niin kuin luettavissa ja siellä hänet ottava henkilö voisi ottaa sitten tämän asian niin kuin puheeksi. Et siitä jäisi kokonaan tämmöinen niin kuin mekaaninen työ ja se, että se jäisi niin kuin tekemään. Mä sanoisin, että nämä kaikki tulisi täytettyä huomattavasti niin kuin todennäköisemmin ja laajemmin sillä tavalla. Ja tota, niin tietoteknisesti tiedän, että tämä ei ole kovin iso homma, niin kuin tämmöistä olisi ylipäätään järjestää. No jotain mä oon sitten miettinyt tuossa helpottanut myös tätä, että miten tätä voisi hoitaa myös, niin on semmoinen, että on myös semmoisen flapin tehnyt, eli johon tämmöisellä tussilla pystyy merkkaamaan, eli nämä kaikki pystyy pyyhkimään sieltä sitten pois siitä, eli ei sekään ole este, että ei oikein pysty niin kuin kynää pitämään, tai ei ole kynää tai jotain muuta, jos on vaikka paikalla tai jollain muulla, niin tota, enemmän musta tuntuu, että nämä asiat on semmoisia, että niin kuin, halutaanko näitä tehdä, vai onko ne semmoisia, että niille halutaan keksiä jotain vastauksia, että minkä takia niitä ei voi tehdä, tai minkä takia se on niin vaikeaa. Tuossa on vielä kuva tota, niin meidän päivystyksen seinältä, missä on, tota, niin, eli silloin kun meillä alkoi tämä projekti, niin meillä tuonne päivystyksen tiloihin levitettiin tämmöisiä julisteita, että meillä puhutaan alkoholista. Ja monesti on sitten, niin tuossa kun on potilastilanteessa ollut, niin mä oon itse sitten ottanut tämän puheeksi myös sen kautta, että huomasit varmaan tai huomasitko, että meillä oli tuolla käytävällä tämmöisiä
tämmöisiä julisteita, että tämä liittyy sitten tähän näin. Eli jollakin tavalla sitten siirrytään niin kuin tähän aiheeseen. Niin silloin kun me tänne tultiin, niin mä olin aamusta aika lailla rintarottingilla, että me ollaan lähdetty jo tämmöisille tielle kysymään päivystyksessä jo alkoholin käytöstä. Ja mun mielestä me vedettiin se projekti aika hyvin. Me just otettiin huomioon näitä johdon tuen siihen tarvitaan. Se näkyy esimerkiksi sillä, että nyt meillä on ollut mahdollisuus uusien työntekijöiden perehdyttämiseen, että sen ottaa aina vastaan yksi meidän apulaisosastohoitajista, joka käy sitten läpi kaikki nämä testit, mitkä täytetään ja tuo niin kuin sen meidän käytännön niin kuin siinä sitten julki. Sitten just ei lähdetty perkaamaan sieltä, että kaikki juopon näköiset erotellaan tai kaikki jollain tietyllä tulosyyllä tulijat, vaan meillä annetaan se kaikille ja siitä on tosiaan nämä julisteetkin sitten tuolla tässä kuvassa melko tyhjältä näyttävän odotusaulan seinällä. Mutta vielähän meillä on paljon kehitettävää. Et meillä on nyt tulossa ikäihmisen esitietokaavake erikseen, johon tulee se ikäihmisen audit, koska se on vähän erilainen kuin muiden. Ja nyt tuosta seurannasta itse asiassa, kun täällä nyt kuunnellut näitä luentoja, niin meillä on vielä paljon tehtävää. Et meidän pitäisi vielä lähteä tekemään sitä, että enemmän, että katsotaan sieltä sitä, että hei, että sä täytit viimeksi, kun sä kävit nää ja sä sait vähän huonot pisteet ja nyt sä saitkin paljon paremmat ja lähtee tätä kautta sitä viemään. Että mehän on kyllä yritetty motivoida potilasta, että jos siitä tulee se alle 5 pistettä naisilla esimerkiksi, niin hienoa, että sulla on ihan hyvin tämä homma hanskassa. Ja ei ole yritetty hirveästi, tai on puhuttu, että ei moraalisoida kauheasti, ai sä sait hirveän huonot pisteet, että sä oot nyt kyllä ihan rapajuoppo, että voikohan sulle enää mitään tehdä. Että me yritettiin tehdä tästä mahdollisimman neutraali ihan sillä, että kaikki meidän hoitajat pystyisivät tämän niin kuin viemään läpi tämän prosessin sellaisetkin, joilla ei ole niin hirveästi vielä sitä työkokemusta ja ovat vielä aika lailla alkumetreillä siinä omalla urallaan, niin he etenkin silloin alun alkaen koki sen niin kuin vaikeaksi sen kysymisen itseään vanhemmilta ihmisiltä. Meillä ei nyt oikeastaan sitten tähän ollut... Mitä jos haluatte tuosta meidän prosessista tai projektista kysyä? Niin... Ole hyvä. Joo, mä oon Ulla Soinela, mä oon tuolta Malmin sairaalan sisätautien ajavarauspoliklinikalta. Semmoinen jäi kiinnostaa, kun olette aika hyvin niin kuin sitä, että kaikilta tulisi kysyttyä, mutta et justiin tämmöinen sitten joku, joka on kaatunut ja humalassa tullessaan, päähän ommellaan tikit ja on tämmöinen toistuva tilanne, niin miten te olette heidän kohdalla sitten toiminut, että se puheeksotto vai onko se puheeksotto sitten pidetty siinä promillien sallimassa puitteissa? Meillähän on kuitenkin niin paljon niitä kävijöitä ja niin paljon hoitajia, että se mahdollisuus, että se sama hoitaja niin kuin näkisi, että tämä käy usein, niin se ei ole välttämättä aina niin kuin nouse sieltä esiin. Niin kyllä me on otettu se siinä tilanteessa, kun se potilas siinä on. Et vaikka siinä pään ompelun sivussa sanottu, että mites tämä nyt on ja sulla menee vähän liikaa ja kato mitä siitä voi seurata. Tähän me on ainakin niin kuin pyritään. Että se käydään siitä huolimatta. Kyllä siitä jotain sinne saattaa sinne päähänkin jäädä sitten. Joo, no kun sitä mä oon justiin itse, mutta kun mä en ole itse päivystyksissä töissä, niin mun on kauhean vaikea silleen sanoa, että no kyllä voi. Mutta mä oon ajatellut nimenomaan, että kai sinne päähän nyt jotain jää. Ja jos se ei jää, niin sitten ei jää, mutta ainakin on yritetty. Ja ainakin tuo kirjanen, mitä voisit ihmetellä haavahoito-ompelun ohjeiden tai niiden haavahoito-ohjeiden lisäksi, mistä mä oon tämän saanut. Ja sitten kysyisin, saako semmoisen teidän ohjevihkosen? Kiitos. Jos joku muukin haluaa tänne, niin voi näitä joitakin mukana. Joo. No niin. Ole hyvä. Seuraava kysymys. Mä olisin Marianne Helstenstadin aikuisopistosta. Eli kysynyt sitä, että kun sä oot psykiatrisena sairaanhoitajana siellä päivystyksessä, niin tuleeko sulla mieleen, että päihdesairaanhoitaja voisi olla hyvä työkaveri? No totta kai se olisi niin kuin, siis loistava työkaveri siinä ja niin kuin,
varmasti helpottaisi tosi paljon sitä, että nythän meillä on aika lailla laaja tuossa psykiatrinen sairaanhoitajan tehtäväkuva, mikä tuolla on, niin siihen kuuluu päihdepuoli, psykiatrinen puoli, että myös sitten osittain myös sosiaalipuoli, että toki sinne on nyt sosiaalipäivystys on tuohon yhteyteen tulossa silleen, mutta tota, niin vähän semmoinen yleismies jantuneen syynä tullut oltua tota, niin tässä tämä reilu 5 vuotta, että tota, niin, sillä tavalla, että tota, niin, mutta olisi todellakin semmoinen tuki siihen työhön. Oliko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin kiitos. Tosi hienoa, että olette alkanut tätä mallia siellä käyttää ja tuota, kehittäneet ja kehitätte selvästi yhä edelleen. Kiitos. No niin, sitten oli tämä